Kiitos oikein paljon, edustaja Galler. Ja seuraava puhuja on Liisa Jaakonsaari. 3,5 minuuttia, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, Yhdysvaltojen ulkoministeri Hillary Clinton sanoi joku aika sitten eräässä haastattelussa, kuinka vaikea on ulkoministerin työsarka. Hän jatkoi, se on kulkemista kriisistä toiseen sellaisille tulevaisuuden ydinhaasteille, kuten arktisen alueen kehitykselle, jää valitettavasti varsin vähän aikaa. Te, korkea edustaja Ashton, olette varmasti ehtineet kokea saman tuskan ja siksi arvostamme erittäin korkealle sitä, että olette avaamassa jo näin varhaisessa vaiheessa arktista politiikkaa koskevaa keskustelua. Te olette myös menossa viikonvaihteessa Lappiin, joka on osa arktista aluetta, ja tulette varmasti saamaan siellä tärkeää informaatiota. Tuo arktinen aarrearkku, joka aukeaa, on täynnä taloudellisia mahdollisuuksia, mutta se on erittäin paljon ympäristöön, turvallisuuteen ja alkuperäiskansojen kohtaloon liittyviä riskejä. Ilmaston lämpeneminen avaa uusia merireittejä ja mahdollistaa öljy- ja kaasuvarojen hyödyntämisen ympäristöä tuhoavalla tavalla. Muun muassa Swedish International Research Institute SIPRI on jo julkaissut kirjan Kiinan arktisesta politiikasta, jonka otsikko on pahaenteisesti Ice Free Arctic. Siksi Euroopan unionin tulee ehdottomasti olla aktiivinen ja laatia oma arktinen strategiansa. Näissä komission johtopäätöksissä, joita esittelitte, on erittäin myönteistä se, että tätä aluetta ei nähdä vain öljyn, kaasun, mineraalien uutena Eldoradona, vaan myös alueen ihmiset nähdään keskiössä, ja tämä on erittäin tärkeä asia. EU:n pitää haluta rakentavaa keskustelua myös alkuperäiskansojen kanssa, ja sitä kautta unioni voi nousta merkittäväksi tekijäksi arktisessa politiikassa. Esimerkiksi parlamentin taannoiset hylkeenpyyntiä koskevat rajoitukset raivostuttivat alkuperäiskansat. Arktisen neuvoston vahvistaminen on erittäin tärkeää, ja siksi olisi nyt vaikutettava nimenomaan Venäjään ja Kanadaan, jotta Euroopan unioni saisi vahvemman aseman siellä. Arktinen tutkimus on tärkeä yhteistyön kohde, ja esimerkiksi Lapin yliopistossa, jonne menette, sijaitsee arktinen yliopisto. Ja varmasti silloin, kun arktinen informaatiokeskus perustetaan, niin kuin komissio on ilmoittanut, niin Rovaniemi olisi sopiva paikka. Myös Euroopan unionin omia rakenteita on vahvistettava. Näyttää kyllä sillä valitettavasti, että neuvostossa Pohjoinen jäämeri on jäämässä eteläisen ja itäisen ulottuvuuden jalkoihin. Ja siksi tämä pohjoisen ulottuvuuden arktinen ikkuna pitää nyt aukaista. Ja komissiossa on selkeytettävä kunkin pääosaston roolia ja osoitettava, arvoisa korkea edustaja Ashton, vastuuhenkilö arktisille kysymyksille. Kiitos, edustaja Jaakonsaari. Seuraavana saa puheenvuoron edustaja Wallis, 2 minuuttia. Puhemies, kiitos. Kiitos korkea edustaja näistä sanoistanne. Moni täällä läsnä olevista on oikein tyytyväinen, koska